Tässä on Slim Meal, sitten tiedätte mikä homman nimi. Junnu kävi Roomassa, teki videon Pantheonista. Nyt Meitsi on Roomassa ja Meitsi tekee videon nyt ekana ainakin Kolosseumista. Kuten tässä näkyy, käyty hurrii taistelut, gladiaattoreita, kaikki. Tässä on kyllä semmoinen energia, joka laistii tuossa Kolosseumin lähellä, mutta me halutaan käydä täällä näin. Kattokaa tätä puistoa, vanhaa puistomesta-aluetta, mistä mä en oikeasti vielä tiedä paljon mitään, mutta mä menen energiaa ja vibin mukaan. Mennään katsoa, minkälainen meininki tuolla on. Ja kun me ollaan tuolla sisäpuolella, niin otetaan sieltä sitten videota teille vähän touri, minkälaista tuolla on. Ja myös semmosia asioita Roomassa, mitä ehkä muut ei hirveästi kuvaile ja näytä. Vähän otetaan katumeininkiä täältä, näin vähän ilta-yömeininkiä. Käydään vähän näissä haunted-paikoissa ja katsotaan, mitä energioita aistii ja mitä kaikkea löytyy täällä. Ja täältä löytyy kodittomia, täältä löytyy aika likainen paikka. Tulee ihan Iranin Tehran mieleen, pääkaupunki. Mutta ollaan nyt tässä toka päivä ja katsotaan, mitä meininki täällä on. Mutta tervetuloa seuraamaan tätä matkaa täällä Roomassa. No niin. Nytten piti käyttää vähän rahaa ja vähän aikaa, että pääsi tänne Kolosseumin sisälle. Mutta ennen kuin mä näytän teille vähän Rooman maisemia. Tässä on Kolosseumin ulkopuoli. Siellä on trooppisia puita, palmupuita tuolta löytyy ja tällaisia hienoja rakennuksia, maisemia. Paljon turisteja, ihmisiä. Ja täällä on tämä itse Kolosseumin sisäpuoli. Täällä on kyllä energiaa kyllä, täällä aistii vahvasti se. Tuli vähän hedarikin täällä, mä en tiedä miksi, mutta täällä on varmasti, siis miettikää, 2000 vuotta vanha säilynyt rakennus. 2000 vuotta, ihan älytöntä, että edes on nyt tässä sisällä. Ja tämä rakennus on säilynyt todella hyvin komeudessaan. Tämä rakennus on säilynyt todella hyvin. Et tuolla aikaisemmin näkymiltä on näyttänyt, kun se on ollut täydellisestä, täällä on ollut niinku kupoleita, kaikki. Kattokaa jostain netistä, että millä tämä on näyttänyt parhaimpina päivinä. Tämä ei ole mitään, tämä on nyt rauniota, mitä te olette nyt nykyään nähnyt tästä Kolosseumista. Mutta nyt mä näytän teille itse Kolosseumin areenaa, missä vahvimmat, Leveli Fight Night-tyyppiset ottelijat on taistellut. Tulkaa katsomaan. Nyt mennään. Kuten näkyy, täällä on paljon turisteja. Täällä oli turvatarkastus kaikki. Käytiin kaikki läpi. Ja nyt ollaan täällä sisällä. Kattokaa. Tervetuloa Leveli Fight Night 4 täällä sitten. Junnu hoitaa Rooman yhteyksillä. Mennään vähän täältä näin katsomaan. Tulkaa. Mä oon parasta leveli katsojille. Onneksi mulla on pituutta, aina mä vähän näytän. Nää kaikki on varattu, nää kaiteet. Kattokaa tonne noin. Otetaan vähän johtoa. Kattokaa, wow. Tää on vaan, muistakaa, pelkkä raunio siitä, mitä on jäljellä. Kattokaa, miten korkealle nämä on mennyt. Kato, näitte tuon pohjan, kattokaa miten korkealle tuo homma on niin kuin mennyt. Tänne on mahtunut yli 50 000 ihmistä. Enemmän kuin yksikään areenasali täällä Suomessa. Siellä on ristikin laitettu, uskonnollinen tapahtuma on ollut nämä gladiaattorit. Ehkä seuraava Leveli Fight Night pitää olla risti kanssa tosiaan. Kattokaa täältä vielä paremmin. Kattokaa, se kuva sitä ristiä. Siinä on historiaa. Ja tästä vielä täältä toiselta puolelta. Ja tässä on tää raunio tässä, niin tää on se kellari. Eli tää päällä on ollut se areena, missä gladiaattorit on taistellut. Mut tonne kellariin pitää ottaa erikseen omat liput muuta. Ei se nyt niin erikoinen ole, mut... Tää on nää kaikki erikoista, mut silleen kuitenkin. Tässä näkyy tää kokonaisuus. Kaiken kaikkiaan.
kattokaa, täältä se Colosseum on näyttänyt parhaankina päivinä. Sen on ollut patsaita joka ikkunan kohdalla ja on ollut paljon suurempia. Aika vaikuttava näky se on ollut ja varmasti ollut marmoria valkoista kaikki. Kattokaa, tuolla sisällä on ollut kappelikin tuollainen hieno. Tää on ollut tällä, tältä se on näyttänyt joskus. Kattokaa, siis mä sanon, että aikaisemmin ollut täynnä marmoria tää koko Colosseum. Tässä on vielä vähän jäljellä marmoria, mistä tää on tehty. Kato mitä se on nyt tällaista. Ei ole mitään ihan tällaista. Et kuvitelkaa se kaikki marmori, kaikki. Miten aurinko hohtanut, koko ihan valkoista tää koko. Ja tässäkin näkyy tää Colosseumin toinen puoli. Kattokaa miten vihreä tää kaunista puistoaluetta täällä. Hienoja puita, mä tykkään näistä. Kattokaa. Täältä Colosseumista myös näkee mahtavan suuren riemukaaren, minkä historiasta mä en tiedä mitään, mutta käydään ottaa selvää, mikä toi on. Erittäin hienon näköinen yksityiskohtainen rakennus. Ja täällä vieressä on vanha-aikainen puisto, mikä on säilytetty hyvin sellaisena kuin se on ollut kautta historiaa. Näyttää todella kauniilta paikalta. Käydään vähän kattoa ja aistii energiaa, että mikä, minkälainen meininki tuolla on. Tässä on tää riemukaari. Siinä on iso palikka. Kattokaa noita yksityiskohtia, taidetta täynnä. Kuva noita yksityiskohtia, kattokaa. Näettekö sä? Katso paljon täällä on turisteja. Katso täällä kaupittelee jengi kaikki. Katso paljon täällä on ihmisiä. Kattokaa ympärille oikeesti. Kuva vähän ylhäältä. Ihan täynnä jengiä. Me ollaan niinku muurahaispesässä. Tämmönen muurahaislauma. Isoja kolumneja täällä oikealla puolella. Mennään katsomaan mitä tuolla edespäin löytyy. Tähän piti venaa hetki ja turvatarkastuksen läpi. Mut kattokaa, jaettu ilo on paras ilo. Kattokaa veli. Siinä näette koko komeus tämän puiston. Tämä on ollut ennen kaupunki. Nyt ihan niin kuin ennen vanha oltais Rooman kaupungissa. Kattokaa. Tällaista on ollut asua tuhansia vuosia sitten Roomassa. Tosi täällä nyt vaan enää raunioit jäljellä, mutta käyttäkää mielikuvitusta, että miltä tämä on näyttänyt loistua aikoina. Silloin kun maailma pyörii Rooma, niin se pyörii vieläkin Rooman ympäri. Niin näkee tää suuruuden. Se ei varmaan näy tossa videolla, mutta tää on iso, iso rakennus kyllä. Aika vaikuttava niin kokoinen kyllä. Keep going. Joo, kattokaa. Ne on oikeesti ihan valtavia rakennuksia. Mä en tiedä, saaks videosta selvä, tuot kaukaakin ne ei näytä edes niin isoja. Mut sit kun oikeesti lähestyy näitä, niin nää on ihan valtavia nää kaikki. Nää on ihan jättiläisrakennuksia. No, se on niin vaikuttava olla tässä paikan päällä. Nyt me ollaan tää puiston toisessa päässä. Tällaiset maisemat on täältä aina tonne asti. Ja vielä seuraavaksi pakko päästä tuonne ihan huipulle. Katsoa minkälaiset näkymät siellä on. Ja sitten teillä on aika hyvä kokonaiskuva tästä paikasta. Me mennään tuonne ihan huipulle, missä tuolla jengi näkyykin. Niin tässä on tällainen hieno, kaunis roomalainen puutarha. Paitsi näillä patsailla ei ole päitä, yhdellä on pää jäljellä vielä. Tää on ollut varmasti hienon näköinen puutarha aikoinaan. Mut vielä on kohokohta jäljellä. Käydään vielä tuolla ihan huipulla katsoa minkälaiset maisemat sinne on. Ja te tiedätte, kun on näin vanha paikka kyseessä, niin ei ole mitään hissejä luvassa. Mut me tehdään kaikki tää teidän varten. Oikeesti me tehdään vaan itsemme vaan. Mut kuitenkin mennään katsoa minkälainen meininki tuolla ylhäällä.
Me ollaan nyt puolessa välissä tätä matkaa kivuttu. Täällä on tällainen hieno vesiputo siinä vähän sammalta. Ja täällä on kalojakin, uskokaa tai älkää. Mä en tiedä saako niitä videolle. Mut siellä on kalojakin. Kultakaloja. Onko toi oikein kyyhkinen? On, katso siellä kyyhkinen. Nyt mennään tonne ihan ylös tonne noin. Kuvataan vähän, kun me mennään, kivutaan ylös. Kattokaa paljon täällä turisteja. Seuratkaa, seuraava. Tolleen mennään ylöspäin. Ja tosiaan paljon ihmisiä, kuten näkyy. Ehkä se depopulaatio onkin ihan hyvä idea. No ei oo. Kattokaa. Ja tuolta näkyy vähän, alkaa vähän kohta maisemat avautuu, mutta ei ihan vielä. Odottakaa, kun päästään tonne huipulle. Ja täällä on joku puutarha. En osannut yhtään odottaa. Tämähän on kuin paratiisi huipulla. Sitäkö ne yrittää viestittää? Että huippu on se, minne pitää pyrkiä. Jos edes pitää pyrkiä, niin. Mutta tää huippu on tosi kaunis ja maisema tulee olemaan vähintäänkin yhtä kauniita. Päästään ihan just näkemään maisemia. Mennään tän turistilauman läpi, jyrätään ja käydään kattoo. Niin hyvät ystävät, päästiin huipulle ja samaan aikaan alkoi sade. Mä en tiedä mitä tää merkki on tai merkikseks se mitään, mut kattokaa tätä näkymää täältä näin, kattokaa. Persialainen vallotti vihdoinkin Rooman, kattokaa. Rooman huipulla. Kattokaa näitä maisemia täällä näin. Kattokaa vaan. Eli te ette näe tätä, kun te ette ole itse paikan päällä samalla lailla, mutta kattokaa. Siinä on vanha Rooma. Hyvin on säilynyt tuhansia vuosia Jeesuksen aikaa asti. Kattokaa, mennään vielä täältä puolelta katsoa. Tuu vaan tuu. Seurataan. Oho, siinä on hieno lintu. Mä oon aika pieni. Kattokaa, mitä täälläkin on. Jotain tollasia, kattokaa. Kyllä tää voittaa Myyrmäen jätemäen. Myyrmäen vieressä oleva jätemäen näkymät, kattokaa. Ihan uskomaton paikka. Täällä kun voisi blazata ja ihailla maisemia. Ei nyt edes aurinkopaistot loistaisi kunnolla tää paikka, mut mennään sillä mitä luonto antaa, kattokaa. Ja tää on vielä vasta alkua, me ollaan menossa vielä Vatikaaniin ja kattoo haunted paikkoja, mä en tiedä mikä se oli suomeksi. Mut kuitenkin, mennään kattoo niitäkin. Joo, me ollaan, kuten näkyy tässä takana, mä muistan näin mikä tää nimi oli, mut kattokaa, ei tarvii mitään nimeä, tää on niin vaikuttava näky. Okei, tää on joku monumentti, Emmanuel, joku tällainen, mut kattokaa tätä näin. Siis mä en edes pysty kuvitella, miten tätä on rakennettu. Tää kuuluu samaan kastiin pyramidin, ison pyramidien kanssa. Kato tätä. Ihan hullu. Bängeri. Siis te ette taju, jos mä olisin tuolla ylhäällä, mä olisin näin pieni. Toi on niin iso. That's what she said, mut kattokaa kuitenkin joka tapaa. Mennään tuohon lähemmäksi katsoa teille vielä. Tulkaa, tulkaa. Tässä on autenttista Roomaa. Kato, poliisikin joutuu pysäyttämään. Katsokaa tätä. Täyskuuki on lähestymässä. En kyllä aisti mitään energioita vielä ainakaan tässä. Mutta ei sillä ole mitään väliä, katsokaa tätä taideteosta.
katon noita yksityiskohtia, jokainen patsi. Kuvat näitten läpi. Zoomaa vähän noihin patsaisiin ja vähän eri noihin. Kattokaa. Miltähän tämä näyttää illalla? Tulee varmaan valot ja kaikki päälle. Ja siellä on itse asiassa liekkikin jo. Siellä tulet nois kaksi tulta tuollaista palaa tuolla. Voidaan käydä katsoa lähempääkin tuossa. Katsokaa tätä. Wow. Tuonne ylöskin pääsee. Bro, mikä tää mesta on? Katsokaa. Tiukka vartiointikin. Katsokaa, tuli syttyy tässä. Katsokaa. Mä en tiedä, näkyykö noin liekit hyvin, kun on valossa, mut... Wow, kun sä itse oot tässä paikan päällä, niin sä näet, miten oikeasti isoja noin veistot ja patsaat on. Tonne pääsee vielä ylemmäksi. Tiedätte, veli, levelissä mennään aina kohti huippua. Aina. Kato, se vaan jatkuu kerros kerroksittain, lisää kerroksia. Lisää kerroksia koko ajan. Roomalaisilla on ollut rahaa kautta historiaa. Kai ne on sitten Jumalan siunaamia, kun niillä on mennyt niin hyvin tuhansia vuosia. Kattakaa. Kai se katolilaisuus on sitten... No ei. Kattakaa nyt. Vau. Wow. Koko ajan muuttuu isommaksi ja isommaksi nämä monumentit. Siis ihan jäätävän kokoinen toikin. Jos te haluatte niinku hahmottaa jotain, niin mun pituus on ehkä tuo hevosen puolet sen jaloista. Tähän käy ihan työstä päästä tonne ylös asti. Kyllä jengillä on ollut hyvä kunto silloin, kun näitä on tehty. Aha, täällä on iranilaisiakin. Katsokaa. Katsokaa. Meno vaan jatkuu. Miten, siis, mä en edes jaksa kävellä näitä ylös. Miten on jaksanut rakentaa näin paljon? Ei hitto. Mä en edes pysty kuvitella tätä rakennusta. Me ei päästä ihan ylös asti, mutta tää riittää. Katsokaa. Täällä on energiaa, veli. Nyt mä tunnen. Tässä aukiossa. Tulee niin pieni olo tässä. Voi vaan katsoa noita. Siis niinku miten toikin on saatu tonne ylös? Mä en edes tiedä oikeesti. Kato tätäkin. Miten tää on saatu tänne? Katsokaa. Ei voi muuta sanoa kuin huuhuu. On tää. Kyllä täällä osataan tehdä isosti ja ennen kaikkea hienosti. Siis tää taide on ihan hullua.
Ja mä en tiedä, onko tämä niinku tartaria ajoilta vai onko tämä ihan roomalaisten tekemiä. Varmaan roomalaisten. Mut kattokaa tätä. Mut me ei ole vielä päästy päämestoihin. Mutta tiedätte, mikä homman nimi on. Tää on ihan vaikuttava näky. Italia mahtuu kaikenlaisiin. Keskellä liikenneruuhkaa tuolla nainen laulaa ja vielä zoomassa. Kattokaa. Mitä täällä tapahtuu? Oho, kova meininki. Kattokaa, tuolla on lokkien syöttäjä. Kaikki odottaa kiltisti jonossa. Oho. Aisti jo heti tässä pihalla energiaa, voimakasta energiaa. Mä kävin tuolla sisällä ja sielläkin oli ihan hullu energia. Tää on nyt energeettisin paikka Roomassa, mikä mä nyt löysin. Mut toi paikka vielä restauroidaan. Käynkö sinne vaan katsomaan? Tää on hullu energia. Heti kun tähän sisään. Täällä on tehty paljon rituaaleja Jumalan palvelusta, että täällä on tällainen energia. Kato kattoa. Pakko tulla vielä myöhemmin tänne takaisin. Nyt meidän pitää jatkaa matkaa. No niin, hyvät ystävät, me ollaan nyt Castle San Angelossa. Ja vaikka täällä on kaunis nimi ja kaunis näköinen paikka, niin se totuus on se, että tää on todella synkkä paikka. Täällä on todella synkkä tarina. Me päästiin eilen Haunted Oppaan kanssa kiertueelle ja se selitti meille Rooman kaikki tämän lähialueen synkät historiat ja taustat, mistä jengi ei tiedä ollenkaan mitään. Ja pelkästään tämänkin tarina. Täällä on siis teurastettu, tapettu, kirjoitettu jengi. Täällä on alhaalla luolia, mihin on heitetty vaan jengiä, penikset kastroitu, kaikki heitetty lapsia, naisia, joukko, jengi ihan pikkurikollisia heitetty sinne kitumaan, mätänemään, kaikki tänne sisälle. Ja täällä mä en haluaisi mennä tuonne sisälle edes katsomaan, minkälaista energiaa siellä on. Mitä mä oon kuullut, mitä se opas sanoi, että epätoivoa, vihaa, surua, kaikkea mitä mahdollista voi olla, niin tässä on tapahtunut. Mutta se, mikä ennen näitä juttuja, mitä mä edes kuulin, mä aistin jo heti tässä ennen opastusta energiaa. Tässä on aika voimakas energia ja se on selittänyt, että täällä on myös tuhkattu ja heitetty ruumiita ja kaikenlaista. Täällä on irrotettu näissä sillassa ihmisten päitä, mä voin kohta vähän näyttää missä kohtaa, rikollisten päitä ja näytetty näytille kaikille. Ihan niin kuin ihan Vatikaanin vieressä, kattokaa. Tässä on Pietarin kirja, ihan tässä vieressä, pyhän paikan vieressä. Täällä on vaan kirjoitettu ja tapettu jengi ja rikollisia hirtetty ja laitettu tähän näytille. Tähän näin, kattokaa, jengi on hirtetty tähän näin. Pistetty jengille näytille, että älkää tehkö rikoksia täällä näin. Ja kattokaa, kattokaa nyt, tää on vähän niin kuin ihmeellinen meininki just tässä alueessa, missä on energiaa. Ja muuta, että mä en tiedä miksi tuossa olisikin joku lepakko vai ei. Mut anyway. Mä näytän nyt teille tän sillan tässä näin, niin te näette vähän. Ja mä oon kuullut, että tässä sillassa kummittelee. Mä muistan, mikä kummitus täällä oli, mutta täällä kummittelee täällä sillalla vielä tänä päivänäkin. Nyt hyvä, nyt toi soittaja vihdoin lopettaa. Eli se kummituksen nimi, joka täällä menee, on Beatrice. Ja kattokaa, näissä aukoissa opas kertoo, että päitä on laitettu ja pistetty poikki tosta noin. Kattokaa näihin kohtiin näin. Engi ei tiedä mitä, ne katsoo, oopa pyhä paikka, ei ristejä enkeleitä ja täällä on vaan hakattu vaan jengi, kattokaa näihin kohtiin. Täällä jengi rakastelee ja muuta, ei tiedä, tää on
paikan historiaa. Mut sen takia on hyvä tietää aina paikkojen historiaa. Ja se, mikä tämän sillan päässä on Rooman historian tunnetuin teurastaja, joka otti jengin päitä pois ja giljotiini ja kaikki, tappoi kaikki, jotka oli tuomittu rikoksista. Ja se eli aika pitkän elämän. Se opas sanoi, että jos sä rakastat jotain, mitä sä teet, sä elät pitkällä, ihan sama, mitä sä teit. Ja se eli, muistitko, oliko se jotain 85 vuotta. Se jäi eläkkeelle, tää teurastaja, joka oli tosi iso kokoinen vielä kaikki lisäksi. Se oli ylpeä siitä, se pukeutui punaisiin vaatteisiin. Niin se on tän sillan päässä tuolla ylhäällä sen paikka, missä se asuu. Ja se jäi eläkkeelle 85-vuotiaana, oliko se kuoli 89-vuotiaana. Että aika pitkän elämän se eli. Ja se ehti tappaa, oliko se 500 ihmistä sen uransa aikana. Ja se, mitä opas sanoi meille, mennään vähän tästä näin, että näette. Kato, jengi ei tiedä, mitä täällä oikeasti tapahtuu. Se on hyvä, että nyt on erilainen tunnelma täällä kuin joskus aikoinaan. Mutta tässä. Tää oli vielä, opas sanoi, että oli vielä vuokralla pari vuotta sitten. Airbnbissä sait vuokrattu tämän kyseisen mestaajan kämpän, joka nyt kun on pimeetä ei näy hyvin. Oi, mennään nopeasti, punainen valo, eli näin pelleille. Tässä. Tää ihan ylin talo tossa noin. On kyseisen teurastajan kämpä ja nyt sitä ei enää saa Airbnbinä. Se, että opas sanoi meille, että tuolla oli kylmä ilma, mikä on aika yleistä, jos on kummituspaikka, että on kylmä. Kylmä ilma ja siellä vähän tapahtuu asioita ja yllättäen ei enää saa vuokrattua Airbnb-mestaa. Ja kato, miten hyvä mesta, suora yhteys tonne noin, suora yhteys Pietarin kirkkoon, parhaat näkymät, mutta sitä ei saa enää vuokralle jostain kumman syystä. Että aika mielenkiintoinen historia tässä rakennuksessa, että kummittelee vielä tänä päivänäkin se teurastaja kummittelee tuolla noin. Aika jännää, mutta ei siinä vielä kaikki. Tässä lähialueella on paljon muitakin synkkiä asioita. Me käydään teille vähän näyttämässä niitäkin. No niin, hyvät ystävät. Ja niin kun mä näytän teille tämän seuraavan paikan, mulla on yksi asia vielä kerrottavana. Tosiaan mä ostin uuden Versace-paidan, koska mä tajusin, että mä näytän ihan joltain kodittomalta spurkulta täällä. Jengi ei tiedä, että jengi käyttäytyi mukaan just sillä, että mä olisin koditon spurku, oli vähän pakko upgradeaamaan. Nyt jengi ei kaikki väistää ja kunnioittaa, ja Versace. On tää maailma aika ihmeellinen, yksi paita, niin kaikki muuttuu. Mutta anyway, nyt on aika näyttää teille käytävä, mistä itse Michelangelo on kävellyt ja paikka, missä on Pyhä Marian alttari ja siellä on tapahtunut ihmeellisiä asioita ja se on, hyvät ystävät, aivan 5 metrin päässä heti näiden pyhien miesten jälkeen. Seurataan perässä, te näette, katsokaa. Tässä tämä käytävä on aika energeettinen. Ja tässä on itse Michelangelo kävellyt, katso, tässä on uusi Michelangelo. Ja mitä se opas sanoi, että Michelangelo oli aika gay, super gay, se sana. Et mä en tiedä, kattokaa sen kuvia tai jotain, mutta ei sillä ole mitään väliä. Mä haluan vaan kertoa, että LGB ja kaikki tällainen. No ei, vaan et niillä on omanlaiset special talentit myös, muistakaa se. Mutta anyway, tässä on Pyhä Maria alttari. Näitä on joka puolella ympäri Roomaa. Ja tähän yleensä sytytetään kynttilöitä ja pyydetään apua ja kaikkea muuta. Ja mulla on kaikki kunnioitus Pyhälle Marialle. Ja tässä itse asiassa mulla on videoklippi, mä näytän teille, missä opas laittoi ne tikut, millä saadaan vastauksia. Mä muistan nyt sen nimeä. Näin hyvä mä en ole paranormaali asioissa. Mutta sit sä voit kysyä jotain ja sit se antaa sulle vastauksen. Ja ne vastaukset on aika voimakkaita sitten. Mielenkiintoinen käytävä kaiken kaikkiaan. No niin, hyvät katsojat. Nyt me ollaan Rooman tunnetuimman noidan luona. Ja tää kyseinen noita
on tappanut enemmän 10 vuodessa ihmisiä kuin se äskeinen teurastaja koko elämänsä aikana, joka oli tappanut yli 500 ihmistä. Ja tässä se on. Tässä se on Giulia Tofana. Ja sillä oli tässä liike ja se oli Roomassa todella vaikutusvaltainen rikas nainen sen bisneksillään, rohdoilla ja muilla. Ja se omisti koko tämän kerroksen tästä talosta. Ja se myi naisille myrkkyjuomaa nimeltä Acqua Tofana. Ja sillä tarkoitus oli, kun miehet kaikki alisti naisia ja jotkut 60-vuotiaat fabut haki 13-vuotiaat vaimokseen tai mitä tahansa, tuollaiset ton tyylisiä juttuja ja hyväksikäyttöjä kaikkia, jos halusi päästä eroon niiden miehestä, niin ne kävi hakemaan täältä noidalta myrkkyjuomaa ja 3 viikon päästä jengi vaan tupsahti eikä kukaan tajunnut mitään, kunnes yksi niistä vasikoi ja sitten jengi lähti jahtamaan tätä noita ja tämä noita pakeni viereiselle kirkolle sen lapsen kanssa. Ja koska kirkko on pyhä paikka, niin sinne ei saanut mennä. Mutta ne oli piilossa siellä kellarissa 5 vuotta, kunnes sitten se lapsi ei kestänyt. Miettikö, kuinka tylsä on ollut silloin olla tuolla jossain kellarissa. Lähti pois ja sitten otettiin kiinni ja jotain hassua sitten kävi. Mutta se on se sama kirkko, missä mä tunsin todella valtavaa energiaa. Ja tässä on monia kirkkoja, missä on valtavasti energiaa. No ei nyt valtava, mutta siellä on kuitenkin energeettisiä paikkoja. Mutta se, mikä on poikkeuksellista tässä kirkossa se energia, on se, että se on myös sen ulkopuolella, tuossa piha-alueella se energia myös. Mä en tiedä, onko se vaikuttanut, että se noita on ollut siellä, tai se, että se on pyhä paikka plus se noita on ollut siellä. Mutta tämä on niinku energeettisesti merkittävä paikka, se kirkko, mikä tuossa vieressä on. Mut täällä opas, mä suosittelen tää Haunted-opas, jos tulet joskus Roomaan, niin buukatkaa Haunted-opas, todella hauska opas ja tietoinen opas. Niin tässä kanssa me tehtiin sitä tikkutestiä ja aika yllättäviä vastauksia. Ja aina tietyt kysymykset, on aina samat vastaukset siitä tikusta, että se todennäköisyys on aika pieni. Mitä mä kelasin, että me voitais mennä tähän eteen ja kokeilla Ghostboxilla. Mä näytän, mä otin mukaan Suomesta asti Roomaan tällainen. Kyllä te tiedätte, jos te olette kattonut haamujuttuja ja muita. Näitä ei ole helppo hankkia, mutta näitä on hankittu. Missä me voidaan katsoa, pystyykö se myös kommunikoimaan tämän avulla meille. Katsotaan. Mutta mennään tuohon pihalle, seuratkaa meitä. Mutta seuraavaksi me mennään todella synkkään paikkaan. Näytän paikan, missä naisvankeja on pidetty. Niitä on kidutettu, niitä on pistetty. Mä kerron teille lisää, kun me mennään sinne paikalle. Siellä on myös todella creepy paikka, missä papit on tehnyt vähän ihmeellisiä juttuja, mutta käydään kohta katsomassa. Se on jää tässä lähellä ja kerron teille vähän lisää. Ja se on ehkä karmivin kuja koko tässä Roomassa. Nyt ollaan näissä Rooman synkimmillä kaduilla. Tässä vieressä on tapahtunut paljon kaikenlaista. Yksi on täällä ollut, tässä vieressä on ollut lasten vankila, missä lapsi ei paljon kunnioitettu eikä millään tavalla. Ja niitä on vaan kaltoin kohdalla. Mä haluaisin kuvailla enää sen tarkemmin näitä asioita. Jätetty kuolemaan kaduille. Ja sitten on myös naisvankiloita. Naisilla oli omat vankilat. Ja niissä vankiloissa ei ollut ikkunaa, kattokaa. Näissä on nyt laitettu ikkunat. Mutta ne oli hyvin tiheitä vankiloita. Naiset laitettiin sinne. Ja yhteen selliin, pikkuselliin, pistettiin 5 naista. Niin kauan, kunnes ne kaikki kuoli. Eli sä olit onnekas, jos sä olit eka, joka kuoli. Koska sit sä jäät sinne mädäntyneiden haisevien ruumiitten kanssa sinne tiheeseen huoneeseen. No ihan sairasta oikein. Mä en pysty kuvailla sitä enempää, mitä se opas kuvaili meille. Mut mä sanon vaan teille sen verran, ennen kuin mennään siihen pahimpaan kujaan. Niin pelkästään tää matka, nää kujat tässä vieressä. Mä en ole ikinä tuntenut tämmöstä energiaa. Se tuntuu tässä kaulassa ja kolmannessa silmässä. Ja se on tosi ahdas, dense energy. Ja täällä on tapahtunut oikeesti, niin jos vieläkin nämä energiat on täällä näin ja aika vahvasti mä tunnen. Tää ei ole mikään vitsi, täällä on oikeasti tapahtunut kauheita juttuja. Ja tässä on niinku muisto siitä, mitä täällä on tapahtunut. Ihan kauheita juttuja. Et Roomassa on paljon synkkiä asioita tapahtunut, mistä ei paljon puhuta. Ja nyt tää on niinku, nykyään tää pappien paikka, ne on nyt ottanut takaisin ja tällaista näin. Mutta täällä on kyllä papit ja muut pyhät tyypit tehnyt paljon oksettavia asioita. Mutta ei sitä sen enempää. Mennään nyt siihen
karmivimpaa kujaa, mikä on tässä ihan vieressä, ihan niin kuin yhden kujan päässä. Jatketaan, tuossa oli tuo ikkuna, missä mä näytin, ja näin huoneet ja talot, missä nämä naiset pidettiin. Ja tässä on sisäänkäynti. Kattokaa, mä näytän. Tämä ovi on avoinna tähän asti, kattokaa. Mä en edes voi kuvitella, minkälainen energia tuolla sisällä on. Mutta kattokaa tätä ovea. Te näette, minkälainen vankila täällä on ollut. Kattokaa tätä ovea. Siinä on vankiovi. Kattokaa, miten iso vanki. Saranat kaikki tuolla ylhäällä. Tää oli naisten vankila. Tää on itse asiassa naisten surmahuone, kirjoitushuone. Mutta nykyään se on pyhä paikka. Siellä on pappien huoneita ja muita. Mutta en haluaisi kyllä olla tuolla. Mä oon kuullut, että tuolla kummittelee. Tuolla kuuluu huutoa, kiljuu, koputuksia ja muuta. Hyvät ystävät, nyt me ollaan tässä Rooman synkimmässä kadussa, minkä mä oon itse arvioinut ja päättänyt sen, mutta ennen kuin mennään, mä laitan tämän Ghostboxin tänne, koska tää on, jos joku paikka, jossa niinku tää voi piipata, se on tää paikka, mutta laitetaan tää tähän eka. Laittakaa. Täällä ei ole mitään sähkölaitteita, missään lähellä ei ole mitään sähkölaitteita. Nyt on omituista, nyt on. Se mitä opas kertoi meille oli, että ei kannata, kattokaa tätä rakennusta. Tämä oli tosi mystinen rakennus, se opas jopa itsekin ihmetteli sitä. Ennen kuin zoomaa vähän noihin kalloihin, kattokaa tätä rakennusta. Kattokaa noita kalloja, niitä on kolme. Joo, niitä on kolme. Ja se mikä tekee tästä mielenkiintoisen, se opas kertoi meille, että tämä on vaan kerran vuodessa auki. Ja niillä on nettisivut kaikki, missä sanot, että se on kerran vuodessa auki. Se opas on sanonut, että ne ei ikinä kertoo, että mikä se päivä on, milloin se on auki. Että tämä on vaan kulissia, että tämä olisi mukamas kerran vuodessa auki. Se ei ole sitäkään ikinä auki. Että jotain hyvin salaperäistä ja hämärää tässä paikassa tapahtuu. Ja kattokaa, pelkästään tämä ulkonäkökin jo kertoo paljon asioita. Ja se, mitä tämä opas kertoi meille, et mä muistan, me oltiin tässä matkalla tästä käytävästä tähän näin. Yksi noista turisteista kysyi oppalta, että onko sulle tapahtunut mitään niin kuin paranormaalia näiden opastuksien aikana. Se sanoi on, mutta mun on vähän epämukava puhua siitä. Mutta se oli sattumoisin just tämä paikka, missä se tapahtui. Ja se sanoi, että silloin kun oli korona-aika, kaikki paikat oli lukittu ja näin. Sitten mitä se huomasi oli, että kaikki nämä katuvalot täältä alueelta oli sammunut. Itsestään. No sit se miettii, että ehkä se on vaan korona-aikana, ehkä säästetään valoa, tai ehkä tää on vaan joku sattumaa, tai jotain yritti niin logiikalla yrittää selvittää se pois. Kunnes alkoi kuulua koputusta. Sit se mietti vieläkin, ehkä joku pränkkäinen, okei, meillä on tämmönen haunted tour täällä näin, ja ehkä joku halusi jotain jekuttaa. Kunnes kuului kunnolla koputusta jostain näistä ikkunoista vierestä, ja sit niin kuin oli kyllä pupu pöksessä sillä oppaalla. Ja se, mikä oli mielenkiintoista tässä koko hommassa, uskokaa tai älkää, mä itse todistin tämän asian. Sieltä tuli samaan aikaan koira, just tällainen koira. Kato, uskaltaako se mennä tästä? Okei, se uskalsi mennä siitä, mikä on aika omituista, koska kun me oltiin tässä eilen, tässä tuli eka koira. Se pysähtyi, tähän kohtaan se pysähtyi. Ja sitten omistaa raahas sen tästä kadulta tonne noin. Ja sitten viime meni 20 sekuntia, tuli seuraava koira ja se kääntyi suoraan tästä. Tässä kohtaa se kääntyi suoraan, se omistajakin kääntyi sen mukana pois. Et jotain on selvästi, mitä koirat aistii, paitsi just aika toinen koira tässä näin. Ehkä se on rohkea koira tai jotain. Mutta selvästi tämä käytävä, kattokaa. Tämä käytävä. Ja tässä on voimakas energia kyllä, kun tästä kävelee ohi. Ja synkkä.
Ja täällä on, niin kuin, täällä on tapettu paljon jengi, täällä on kuollut paljon jengi. Täällä on verilöyly tää koko tää katu, nää kaikki tässä. Näitä on kuollut lapsia, naisia. Niistä ei ole välitetty. Ne on ollut niin kuin eläimiä täällä näin oikeasti. Lapset ja naiset, ei ole välitetty aikoinaan täällä näin. Mut nyt niin kuin, jos jossain niin kuin paikassa jotain tapahtuu, niin se on tää katu tässä näin. Jos te löydätte tämän paikan, niin te tiedätte mikä meininki on. Ja täällä on myös tällainen, kattokaa. Tähän voi lahjoittaa rahaa myös. Ja kukaan ei tiedä, niin mihin nämä päätyy nämä hilut ja rahat. Ja mitä tuolla on tuolla sisällä oikeasti, että en tiedä. En tiedä, mutta hyvin omituinen katu ja paikka tää on. Et jos jotain kiinnostaa paranormaali ilmiöt, niin tulkaa tänne näin. Me ollaan nyt on kello vasta ehkä 9-10 pintaa. Tässä lukee, että tässä sunnuntaina 10:00 aukeaa ja muuta, mutta ei ole ikinä auki. Ikinä se opas sanoo, että ei ole ikinä auki. Tää on kaikki vaan kulissia ja muuta. Et en mä tiedä. Mutta mitä se kanssa sanoi, että ei näitä tarvitse noudattaa lakia eikä mitään. Lait on täällä vaan kehotuksia, suosituksia. Suomessa kaikki on uskollisia lakeihin. Täällä ei. Lait on vaan semmoisia ohjeistuksia enemmäkseen. Mutta joo. Paitsi tietenkin ehkä vakavimmat tietenkin, väkivalta muu, mutta mitä piti vielä sanoa teille on se, että tämä voisi todennäköisesti olla aika aktiivinen alue, jos tänne tulee keskiyön jälkeen ja täällä ei ole paljon liikennettä, ruuhkaa. Ja kuten sanoin, se paranormaalimmat asiat tapahtui täällä korona-aikaan, kun ei ollut ihmisiä eikä mitään muuta. Et myös kattokaa ajankohta muuta, että meillä on nyt vähän aikaa ja me tultiin nyt tälle esittämään tämä teille. Niin, nyt tiedätte kuitenkin, mikä meininki. Ja voitte itse sitten, jos tuutte joskus Roomaan, tulla tänne keskiyön jälkeen hiljaiseen aikaan katsoa, mikä meininki täällä on. Mutta mä haluan olla täällä sen pidempään, että lähdetään menet täältä näin. Yes. Lähetyksen jälkeen testattiin tuota spiritboxia vielä tuossa ympäristössä. Ja me huomattiin, että se kaikki se energia, elektromagneettinen energia, kohdistuu koko ajan siihen rakennukseen. Ne valot palaa aina siihen rakennuksen puoleen. Eli mitä ikinä tahansa on, niin aktiviteetti, haamu tai paranormaali, se tulee sieltä rakennuksen sisältä. Ei ihmekään, että sinne ei päästä ketään, esitetään, että muka sinne pääsisi joskus. Mutta todella mystinen paikka toi sisäpuoli. Mä en tiedä, mitä siellä on, mutta mielenkiinto vaan herää koko ajan lisää siihen rakennuksen sisälle. Että mitenkään sinne sisälle joskus pääsisi. Mutta anyway, meillä on vielä yksi spotti teille näytettävänä. Mitä tuossa Haunted-kierroksessa oli vikana. Ja se on ihan mielenkiintoinen. Näette se ihan justiinsa. Mennään sinne. No niin, nyt me ollaan tässä viimeisellä paikalla, joka liittyy tähän patsaaseen tässä näin. Ja mä kerron se teille. Where are you from? Where are you from? From Earth, planet Earth. Oh, see, and you. Okei, ja te näette. Tässä on. Kattokaa. Tässä näin. Bro, mun annetaan mitään rauhaa, venätkää. Anyway, mä en edes pystynyt esittäytymään, eli täällä on jengi liikaa huomioon ja kaikkea. Mut tää tyyppi sanoi, että maa on pyöree, ja se sanoi sen liian aikaisessa vaiheessa. Olisi pitänyt olla nykyaikaa, mutta sanoi vähän liian historia-aikaisessa vaiheessa. Ja se keitettiin elävältä tässä vieressä, tässä torissa. Mutta nyt sille tehtiin, ikuistettiin patsas. Mutta tällainen raaka meininki täällä on Roomassa on ollut. Täällä on raaka historia, on väkivaltainen historia oikeesti. Mutta onneksi nyt asiat on parantunut. Ainakin ulkoa päin näyttää siltä. Ja halusin tuoda myös tämänkin puolen esille Roomassa. Jengi luulee, että tämä on tämmöinen pyhä romanttinen kaupunki, mutta täällä on myös paljon ollut, tämän alla on ollut paljon väkivaltaa, verenvuodatusta, kaikenlaista. Mutta tähän me päätetään tämä torikiertue. Kiitos kaikille. Jatketaan Vatikaaniin sitten pian. Let's go, let's go. Niin, ja mun ainakin kertoa teille vielä, että se kaveri syy, miksi se keitettiin elävältä, oli, että se tunnustaisi, että maa on litteä eikä pyöreä. Ja mä tiedän, että flatterit ootte innoissaan tosta asiasta, mutta oikeasti kelatkaa nyt, ihan hullu juttu. Että sut keitetään elävältä ja pakotetaan sanoa, että maa on litteä. Mutta tämä kaveri ei myöntänyt, vaikka se keitettiin elävältä, se oli niin jääräpäinen, että se pysyi sen kannassa, että maa on pyörää. Ja se keitettiin elävältä, kelatkaa. Tuollainen omistautuminen omiin uskomuksiinsa on kunnioitettava asia. Ja ihmekään, että sillä on oma patsas nyt. Se oli kyllä hieno patsas, tuli ihan itse mieleen siitä mun kaapu. Mutta joo, ja samalla näette vähän tätä Rooman yöelämää, mieltä yöllä tämä näyttää. Jaksa näyttää nyt perusturistijuttuja päivällä. Ja
Nyt te näette vähän yön meininkiä. Täällä on oma meininki, vibe myös yöllä. Tässä kattokaa, me ollaan nyt tässä Vatikaanin aukiolla. Täältä näkyy tää jonotus Vatikaani. Tuossa on toi Vatikaani obeliski. Ja tuolla toi itse Pietari. Hyvät ystävät, nyt me ollaan täällä Vatikaanin aukiolla, kattokaa. Turvatarkastus, puolen tunnin jono helteessä. Mutta me tehtiin se. Täällä me ollaan, kattokaa. Pietarin kirkon etuosassa on tää pihanäkymä. Ja seuraavaksi te saatte nähdä, miltä tää näyttää sisältä. Joten ei muuta kuin vaan menoks tonne sisälle. Katsotaan mikä homman nimi on. Oho, täällä on pulu jäänyt tähän. No niin. Nyt ollaan täällä kirkon sisällä. Tää on aivan massiivinen. Mä en tiedä mihin suuntaan mennä, mistä aloittaa. Mutta me mennään nyt suoraan. Tää aloittaa suoraan. Täällä ei saa olla lippistä. Paitsi noilla saa olla. Mut anyway. Me ollaan nyt täällä sisällä. Tää on kyllä kaikista näistä, missä me ollaan oltu, niin vaikuttavin tietenkin. Ei ollut tullut yllätyksenä. Mä en edes pysty kuvitella, että viikingit on ollut täällä ja ne on varmaan ollut ihan, että me ollaan jotain luolamiehiä. Kattokaa. Energiaa, mä en tiedä, että tämä iso paikka on nyt aisti mitään erityistä, mutta aivan uskomaton paikka. Kattokaa näitä yksityiskohtia. Mä en tiedä, näkyykö se videolla. Voi vähän zoomata johonkin patsaisiin kattoihin paikallaan. Ihan sama kuka mistä maailman kolkasta, jos saapuu tänne, niin ymmärtää tämän suuruuden. Varsinkin kun alkaa katsoa ylöspäin. Ja tämä katto on täyttä kultaa. Tietenkin, mitä muuta se voisi olla, kupariiko. Kattokaa nyt, me ollaan Vatikaanin keskuksessa. Jotkut sanoo, että tämä on maailman keskus. Siitä voidaan väitellä, kiistellä. Ja siellä on toi upea, aivan taatusti 100% kultaa toi koko juttu. Kattokaa. Täällä on yllättävän rauhallista. Bro, mä en pysty kuvitella, jos trippaisi täällä. Ihan uskomaton. Nyt vähän semmonen kevyt energia täällä alkaa tuntua. Ja täällä on mukavan viileetäkin, johtuu varmaan näistä kivistä. Vatikaanin Pietarin kirkko. Tää eka kerros. Ja katsotaan, jos mennään tuolta ylhäältä vielä ottaa videota ja mitä on vielä mielenkiintoista löytyy. Are you in a tour? No, no. Are you able to take us a photo? Yes, yeah, sure, sure. If you can, please. Yeah. One, two, three. Okay, hold on, hold on. Okay, no problem. Thank you. Yes. Okay. Ja jengi haluaa kuviikin multa, ei siinä mitään, vaan toimi kuvaajanakin. Itse Slim Meal oli kuvaamassa jengille. Hyvät ystävät,
melkein tunnin odotuksen, jonotuksen jälkeen ja maksun jälkeen me tultiin tänne Vatikaanin huipulle. Me ollaan nyt tämän Pietarikirkon huipulla. Tänne niin kuin ennen vaan aikaa ei ihan kuka tahansa päässyt. Kattokaa tätä maisemaa. Kattokaa, tässä on tämä reptiliaanihalli. Salaliittoteoreetikot tietää. Tuo on niin kuin käärmeen pää ja tuossa se silmä. Me ollaan tää kirkon nyt yläpuolella, kato. Tuolta alalta me kuvattiin aluksi. Me ollaan täällä huipulla. Pietarikirkon huipulla, kattokaa. Täällä kyllä oma ilmavirta, kyllä energia pieni, pieni, pieni. Satoja rappusia pitää mennä ylös. Mulla ei, tässä on pitänyt jonottaa tunteja ja vielä pitää kävellä rappusia ylös. Mutta se on kaikki sen arvosta. Huipulle ei päästä helpommin. Huipulle, kohti huippua kun mennään, pitää raataa, pitää hikoilla, pitää kärsiä. Ja se palkinto on aina huipulla. Ja tää on aika trippaavaa. Tälle ennen aika vanhat papitkin muus on mennyt huipulle. Ja nyt te näette, että minkälaista tää on. Kattokaa, tälleen tää homma menee. Mitä ne leikata välistä, me näytetään koko prosessi teille. Mutta tää on sen verran rankkaa touhua, että tää varmaan jatkuu vielä 50 minuuttia vaan tälleen näin spiraalimaisesti myös. En suosittele ahtaan paikan kammosille tätä paikkaa. Mut me jatketaan kohti huipulle ja kun me ollaan huipulla, niin päivittelen tilannetta. Nähdään kohta. Bro, tää on vielä ahtaampi. Kato, tää kaartuu tälleen näin. Joka aina uudet askelsetyn jälkeen on vähän erilaiset. Se on aika trippaavaa. Mut siis kattokaa näitä. Onneksi tässä on sellainen pikku taukopaikka. Kattokaa näitä. Siis kattokaa tätä maisemaa jo tässä. Miettikää kohta, me ollaan huipulla. Ja vielä ei näe kunnolla selkoa. Tulkaa, seuratkaa. Tää kaartuu tässäkin, mitä ei... Tää on ihan kuin Vekkulassa, joo. Tää on kyllä todella jännä. Tää on ihan oma juttuunsa tää ylös pääseminen. Tässä paikassa ihan oma kokemus, mä suosittelen. Jos tuutte tänne kirkolle, niin jonottakaa ja kokekaa tää ainakin, kun ootte päällä Roomassa. Tää on ihan hauska prosessi. Enkä mä tiedä yhtään, missä kohtaa vaiheessa me ollaan. Ei tässä kukaan jaksa laskea näitä rappusia. Mut ihan kuin olisi Linnanmäessä menossa johonkin vuoristoon. No, tässä on joku, nyt on vielä ahtaampi meininki, tässä on joku narukin. Kattokaa tätä oikeesti, mitä hittoa. Joo, tosiaan pitää olla ihan liikuntakyvillinen, jos haluaa tänne huipulle. Oho, kattokaa. Perillä ollaan. Uimat näkyvät. 111. Pakko sanoa. Kaunis paikka. Kattokaa näitä maisemia. Tuolta me aloitettiin, tuolta me jonotettiin kuumuudessa, tietenkin kesällä, mutta muuten myöhemmässä aikana, kun ei ole tämmöinen turistisesonki, on helpompi, mutta piti jonottaa päästä ja jonottaa tuolta tänne hissillä tulla ja ottaa liput, sitten otettiin hissiltä ylös ja sitten kaikki noin rappuset ylös, sitten lopulta päästiin tänne. Siinä se on, ei ole enää mitään sanottavaa. Kattokaa, täältä löytyy kirkko, missä on Suomen lippu.
Okei, eli tää on meidän kirkko Roomassa. Katsotaan. Täällä on Jumalan palvelus. Suomalaisten kirkko. Katsotaan tätä turistilaumaa massaa tässä. Katsokaa vielä näitä hieroglyfejä. Onko tää tuotu Egyptistä roudattu tänne Roomaan asti? Okei, tässä on paikka, missä Caesar salamurhattiin. Tällainen meininki, raunioita jäljellä vielä. Täältä Roomasta löytyy myös pyramiidi. Tää on jonkun hautapaikka, kelataan. Ja tässä on Pantheonin sisältä. Kuten näette, tällainen paikka. Kattokaa, tässä on tää kuuluisa kolmas silmä, käpyrauhanen katsas. Ollaan täällä pyhällä alueella. Mikä tääkin kuvastaa. Tästä vielä ylhäältä päin kuvattu tää puisto. Tää on vähän modernimpi. En kyllä tiedä, 90-luvulla laitettu, että mitä toi kuvastaa, jokainen voi itse päätellä. Katsokaa, ollaan täällä paavin täällä isossa pyhällä alueella. Nää käytävät kirjaimellisesti jatkuu ainakin kilometrin verran. Jokainen käytävä erilainen, mutta yhtä mahtavaa. Ja nämä vaan käytävät vaan jatkuu. Ne on jonkun aikaa kävellyt ja ei vaan lopu. Jatkuu ja jatkuu. Näkyy toi maisema.